Hei, olen Jenni CDSistä ja mulla on täällä vierailevana tähtenä Sonja. Laitan tuohon videon alle linkin Sonjan Instaan kanssa. Ja näytän, kuinka tehdään viisiosainen ketjuletti. Eli tähän viisiosaiseen ketjulettiin mä oon tehnyt yhden pienen letin tuonne ihan niskaan valmiiksi. Eli se on yksi osa näitä osioita, mitä tässä letitetään. Ja sitten mulla on sen kummallakin puolella kaksi osiota. Ja mä otan noin reunimmaiset osiot ja laitan ne viereisten osioiden yli ja tänne pikkuletin alle ristiin. Ja sitten mä otan noin reunimmaiset osiot ja noin uudet reunimmaiset osiot. Ja ne laitetaan niiden naapureiden ali ja pikkuletin päälle ristiin. Ja samaan tapaan jatketaan, eli otetaan taas nyt nämä reunimmaiset kaksi osiota ja laitetaan niiden naapureiden yli ja pikkuletin alle ristiin. Ja sitten taas on uudet reunimmaiset osiot täällä, jotka laitetaan niiden naapureiden ali ja pikkuletin päälle ristiin. Samaan tapaan jatketaan, eli aina otetaan kaksi reunimmaista, laitetaan ne naapureitten yli ja pikkuletin alle ristiin. Ja sitten kaksi reunimmaista naapureitten ali ja pikkuletin päälle ristiin. Tässä pitää pikkusen harjoitella, että nuo sormet ei mene solmuun, mutta kun tämän tekniikan ymmärtää, niin sitten se alkaa helpottumaan. Ja sitten sitä voi vähän sitä lettiä, varsinkin sitä takaosioita vähän levittää täältä, niin sitä tulee enemmän nuo eri muodot esille tuosta letistä.